Kesäistä keskiviikkoiltaa. Yleisurheilun EM-kisoissa Münchenissä on käynnissä suomalaisittain mielenkiintoinen ja tapahtumarikas ilta. Naisten seipääfinaalissa mukana Vilma Murto ja Elina Lampela. Murto aloitti puhtaasti korkeudesta 4.40 ja myös 4.55 ylittyi toisella tyylikkäästi. Hän yhä mukana kisassa. Lampela kampesi viimeisellään yli 4.40, mutta 4.55 oli liikaa. Loppusijoitus 11. Saga Vanninen päätti seitsemänottelun ensimmäisen kilpailupäivän mainiosti. 15.08 oli koko kuulakilpailun toiseksi kovin tulos. 200 metriä kulki aikaan 25.01. Santeri Kuusiniemi oli 110 metrin aidoissa oman välieränsä kuudes ajalla 13.81. Naisten moukarifinaalissa Silja Kosonen ja Krista Tervo ovat juuri aloittaneet oman mitalijahtinsa. Naisten kolmiloikan finaali on edessä perjantaina ja tuossakin loppukilpailussa esiintyy kaksi suomalaisurheilijaa. Kristiina Mäkelä oli tänään karsinnan viides, Senni Salminen kahdeksas. Tosi hyvä fiilis. Et ekalla koitin pistää vähän paukkuja peliin ja sitten nähtiin, että ei ole tulos kauhean kova tasoinen karsinta, niin sitten päätettiin valmentajan kanssa, että saa tehdä kaikki sirkustemput, kun hän ei vaan astu yli. Ja ei tuntunut mitenkään hirveän ihmeellisiltä ne loikat, mutta ne riitti ja se oli hyvä. Siinä missä Kristiina Mäkelä on kokenut arvokisan finalisti, otti 26-vuotias Senni Salminen tänään uran ensimmäisen finaalipaikkansa. Karsintojen jälkeen nainen huokui tyytyväisyyttä Münchenin olympiastadionin käytävillä. Tosi tyytyväinen ja vapautunut ja helpottunut, että edelliset karsinnat on mennyt vähän eri tavalla, niin kiva näin päin. Olisin kyllä odottanut, että olisi pitänyt reilusti pidemmälle hypätä, mutta hyvä näin, että tuli taas vähän sählättyä, mutta sillä mentiin. Toka hyppy oli hyvä ja se antaa uskoa ja luottoa perjantaille sitten.